Lentoaika Dallasiin 9 tuntia 55 minuuttia. Ei mitään, lähdetään lentämään. Mä oon Juuso ja mä lennän työkseni Airbus A350 laajarunkokonetta. Tänään mä otan teidät mukaan lennolle ja mun 1 vuorokauden layoverille Dallasiin, Texasiin. Työ vie mut ympäri maailmaa, mutta arki, rutiinit ja pienet asiat pysyy yllättävän samanlaisina. Tervetuloa seuraamaan mun työtä ja arkea. Oikein hyvää huomenta. Tammikuu 2026. Tänään lähdetään Jenkkilään. Lennetään Dallasiin. Tässä aamukahvirutiinin yhteydessä haluan kiittää kaikkia, ketkä olette laittanut kommenttia tai uskaltautunut moikkaa törmätessä. Erityisterveiset herrasmiehelle, joka olit yksisuuntaisella lipulla liikenteessä ja tulit lennon jälkeen Ohjaamo-ovelle morjestaan. Kaikkea hyvää muuttoa ja uuteen elämään Thaimaassa. Kirkas valolamppu päälle. En mä tiedä auttaako se, mutta meillä semmoinen tossa on keittiössä. Niin laitetaan päälle. Saan vähän tosta mukaan auringonvaloa. Tänään tulee köyhä aamupala, koska perhe on reissussa ja itse kun on tossa melkein 3 päivää poissa, niin pitää syödä jääkaapista pois tavarat. Normaalisti tykkään syödä puuroa, mutta nyt lähdetään paahtoleivillä 2 gluteenitonta leipää. Mulla on siis keliakia. Varmaan olette jossain videossa nähnytkin, että metsästän gluteenittomia ruokapaikkoja ja ruokia. Mut joo, gluteenittomat leivät tosta. Sitten veriappelsiin, erittäin hyvä. Ja jääkaapistahan löytyy vielä tortilan lähtyy. Ne pitää tehdä pois, ettei mene huonoksi. Tehdään kesädiat. Töihin lähtöaikaa noin 40 minuuttia, ei itse asiassa hirveästi. Nyt on lautanen niin hävyttömän näköinen, ettei ketään näyttää edes. Mutta tiedätte mitä siinä on. Ja kelloksi tänään lähtee, kyllähän se suffi lähtee. Sitten laukun täyttö, eli vähän niinku pakattu valmiiksi, mutta vielä laittamatta laukkuun. Sukkia, treenivaatteet, yöpuku, kivempi nukkuu itse asiassa siellä hotellin lakanoissa. Tuosta lenkkarit, sitten kengät, Adidaksen ja Fear of Godin. Nekin menee tuohon pussiin. Virkapuvun paita, se silitetään paikan päällä. Sitten tämmöset yhtenäinen setti, housut ja paitapakki. Lippis, kuvausvernettä, toilettivägi, kevyt toppaliivi tonne talvella Dallasissakaan koville. Niin katsotaan, se on jotain 2 asteen ja 15 asteen välillä.
Lauantai-aamupäivä. Hiljasta on. Jonkun verran porukkaa tuossa liikenteessä, mutta eilen kun kävin vielä illalla tässä kaupungilla, niin oli tosi paljon porukkaa. Sanotaan, että keskusta hiljentynyt ja ihmiset ei kuluta. Ei se ainakaan siltä näyttänyt. Tuntuu, että kaikki kahvilat ja ravintolat oli aivan täynnä porukkaa. Hyvä niin. Pidetään talouden pyörät pyörimässä. Kotona aamupalalla mä päivittelin pädin jo valmiiksi ja tässä junamatkalla oli aikaa sitten katsella vähän säätä ja reittiä tarkemmin. Passin tarkastuksesta läpi. Hain omat eväät mukaan tälle reissulle. Työajan alkuun 15 minuuttia, eli kello on 11.15. Mennään portille moikkaamaan tän reissun työkavereita. Noniin, mä lähden kiertää koneen. Täällä on aika sumunen keli. Oscar Hotel Lima Whisky Kilo. Lentoaika Dallasiin 9 tuntia 55 minuuttia. Vähän vajaa 300 matkustajaa. Eli aika täyttä on. On vähän koko ero pikkubussin moottoriin tässä. Sinne ei oikein yllä kädellä. Kädellä kurkkaamaan. Katsotaan tuolta lavat silmämääräisesti. Aivan kauhea viima. Kone kierretty ja loistavassa kunnossahan se oli. Ei mitään, lähdetään lentämään. Tosiaan kriittisiä lennonvaiheita, kuten rullausta, lentoon, lähtö ja lasku ei saa kuvata, mutta tässä me ollaan paikallaan tuossa pesupaikalla de-icingissa. Siitä suihkitaan jäänpoistoaineet siipiin ja ei muuta kuin menoksi. Ja tällä lennolla meitä oli 3 lentäjää. Mun paikka oli tuossa keskipenkillä tällä kertaa. Sitten kun vuorollaan 1 on tauolla, niin tulee istuttua tässä edessä myös. Sitten olikin mun vuoro levätä tuolla Kryrest-tilassa. 2 lentäjää siis aina ohjaamissa, kun 1 on tauolla. Ja vaikka mä ostikin oman salaatin mukaan, niin tuolla hyvät eväät oli tarjolla. Kahvi toimii mulla normaalisti piristeenä, mutta nyt sattuu olemaan mukana tommonen energiajuoma. Pieni jälkiruoka vielä ja sitten me tuossa mietittiin, että onko se nyt auringon lasku vai nousu. Ja nousuhan se oli. Ja näin ollaan saavuttu sieltä Grönlannin ja Kanadan yli Jenkkeihin.
Lämpötila plus 6 astetta. Kello täällä vähän yli 4 iltapäivällä. No niin, kellohan on 17.40 Suomessa 1.40. Vaihtoehdot on nukkumaan, syömään miehistön kanssa. Mennään syömään. Oli tarkoitus mennä NBA-matsiin Dallas Mavericks vastaan Utah Jazz. No, kaikki muut matsit tällä NBA-kierroksella alkaa 18.30. Täällä alkoi kello 16. Eli ei ollut mahdollisuutta ehtiä ja Lauri Markkanen sairastuvalla, joten päätin, että en lähde. Mutta saadaan ilmeisesti ihan hyvä poppo kasaan miehistöstä, joten lähdetään safkaamaan jonnekin. Kävellen meksikolaiseen ravintolaan. Meillä oli hauska ilta siellä ja sitten palattiin taas kävellen takaisin hotellille. Huomenta, uusi päivä, uudet kujeet. Kello on 6.45. Vähän tämmönen kukolailuaika. Olen mä tässä ollut jo toista tuntia itse asiassa hereillä. Ei uni tullut oikein 6 tuntia pidempään ja ei kuitenkaan jaksanut tästä nousta aikaisemminkaan, kun aamupalakaan ei ole alkanut vielä. Mut nyt salille ekaksi ja sitten syömään. Katsotaan mitä keksitään tällä päivällä. 8 tuntia töiden alkuun. Treenivuorossa selkä ja hauikset. Kuten oottekin saattanut huomata, niin leukoja mä tykkään tehdä, vaikka ei olisi edes selkäpäivä. Mutta tässä tein sarjat vähän hitaammin ja keskityin siihen tuntumaan. Ja koska treenipäiviä ei nykyään tuu niin usein, niin teen sitten yleensä mukaan jotain pientä liikkuvuutta, venyttelyä tai muuta pientä kikkailua. Semmonen treeni, mutta tulipahan tehtyä. Sieltä palauttava aamupala. Tarjonta sellainen 3/5. Tää vuorokauden layoveri on kyllä tosi lyhyt, koska siinä on vielä matkat lentokentältä hotellille, hotellilta takaisin lentokentälle, mitkä vähentää sitä layoverin aikaa, eli täällä niin kuin oikeasti vietettävää vapaa-aikaa. 4 tunnin päästä pikappi. Nyt paidan silitys, parana jo ja sitten mä lähden päiväkävelylle. Haetaan kävelyllä sitten ruokaa mukaan lennolle, mitä yleensä en tee, mutta tällä kertaa olisi ajatus hakea pientä hyvää. Miten se menikin niin, että joskus 15-vuotiaan rupesi odottaa, että parta kasvaa. Siinä meni 5 vuotta, että rupesi vähän kasvaa. Siitä meni 10 vuotta, että rupesi kasvaa kunnolla. Siitä ehkä 5 vuotta, niin se alkoi jo harmaantua. Ja nyt on myös se ongelma, että kasvaa aivan liian nopeasti. Nyt on keli kohdallaan. Aurinko paistaa 8 astetta, mutta tuntuu paljon lämpimämmältä. Ja käydään kattoo tossa American Airlines Centerin huudeilla vähän meininkiä. Siellä alkaa just matsi Dallas Tampa Bay. Vähän huonosti aikataulut. Eilen ei ehtinyt korismatsiin. Nyt sitten kello 13 alkaa toi NR-matsi ja ois siinä ehtinyt ekan erän käydä katsomassa, mutta sitten taas liput oli 48 €. Viime kerralla saatiin halvemman liput, jos olisi nytkin saanut, niin olisi voinut kyllä mennä katsoa. Fiilistelee hetkeksi tunnelmaa, mutta jätetään tällä kertaa väliin.
Ai että, kyllä olisi kelvannut. Pari kuukautta sitten taas katto peliä tossa ja ehkä sitten taas joku toinen kerta. Kyllä te tiedät. Thank you so much. You too. Tämä on kyllä sen kokoinen annos, että tää ei ehkä voi ihan kokonaan ottaa tuonne koneeseen mukaan. Niin veikkaan, että menen hotellille ja syön puolet siitä ja silti riittää vielä koneeseen vietäväksi. Tällä kertaa paluureitti kulki vähän tuosta eteläänpäin, eli mentiin Grönlannin ja Islannin alapuolelta tuosta Pohjois-Atlantilla. Hello, Finnair 20 Heavy, 540. Finnair 20 Heavy, clear to center ready. Chipotlen burrito bowlista jää vielä puolet syömättä hotellilta, eli oli oikein hyvä annos siihen kotimatkaan. Mä oli 7 tuntia lentoa takana, mun toinen ja viimeinen lepo. Tästä kohta tullaan tohon Norjan päälle ja mä en tässä nyt tunnin lepäilee ja sitten aloitetaankin lähestyminen ja tullaan laskuun. Päivä päättyy siihen. Lentoaika tänne muuten 9 tuntia ja 5 minuuttia, eli hyvässä myötätuulessa päästy tulemaan. Kohta kotona. Ja arvoisat matkustajat, oikein hyvää iltapäivää koneen ohjaamosta tässä perämies. Olemme juuri aloittaneet lähestymisen kohti Helsinkiä. Jos tää video yhtään resonoi, niin painamalla tosta alhaalta tilaa painiketta, et missä ensi kuun videot. Ja näin 13 tuntia sitten lähdettiin Dallasista hotellilta, nyt kotona. Saa nähdä minkälaista listaa tulee helmikuulle. Laita kommentti, jos kiinnostaa kuulla, vaikka mä voin vähän avata, että miltä näyttää koko helmikuun työvuorolista. Mutta ei mitään, kiitos, että olit taas mukana tämän videon parissa ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!